No niin, Ville moikka ja erinomaista isänpäivää kaikille. Katsotaan taas noita konkurssiasioita. Nehän on, tietysti, niin kuin te muistatte, niin tämmöinen meikäläisen, ei voi ehkä sanoa ekspertiisi, mutta tuota, kuitenkin semmoinen kiinnostuksen kohde. Ja, ja näitä, näitä, asioita on yrittänyt tuoda, tuoda, teille vähän nostaa pintaa ja välillä tikun nokkaankin, että minkälaista kaikkea siellä tapahtuu. Niin tuota, moni varmaan muistaa tuon Uros Oyjin. Eh, sehän monin muistaa sen varmaan sitä kautta, että se oli tuon Tampereen uuden jäähallin nykyisen Nokia-areenan sponssi, sponssi siinä alkuun, ja tuota, tämmöinen nouseva, nouseva yritys, ja kunnes se sitten meni konkurssiin, ja sitten alkoikin tulemaan aika elokuvamaisia epäselvyyksiä siitä. siihen firmaan liittyen, ja, ja tuotaan ja taas tuota, tuolta, tuota, tässä on tämmöinen seiskan vanha juttu, missä kerrotaan tästä Mahaduran mielestä tekemästä, tai siis mainiosta Dokkarista, tämä oli tämä dokumenttisarja Uros, mobiiliruhtinaan tarina. Yrittää saada selkoa, mitä Oululaisen kohufirma kulisseissa oikein tapahtui, niin, niin tota, moni muistaa myös Uroksen tästä, tästä tota, niin, mun mielestä ihan aika hyvästä dokumentista, ja, ja, tota, jossa, jossa, tämä Mahadura kävi muun muassa Sveitsissä pimpottelemassa tämän Jyrki Hallikaisen ovikelloa, kun tämä salaperäinen Hallikainen oli, oli, muuttanut sinne tota, Sveitsiin sitten ja katsotaan taas täältä sitten. Täällä on nyt tuoretta uutista ihan, ihan tota niin taas tuolta. Oh, täältä me nähdään, että täällä on ensimmäinen marraskuuta, eli, eli tuossa vaan reilu viikko sitten niin on tämmöinen uutinen ollut yleensä, että hovi okay, sylkäsi ylkäsi valitukset, jotka lykkäsivät suuren avustuspetosjutun oikeudenkäyntiä ja syyttäjä vaatii kahdelle urosuomen perusteella ehdotonta vankeutta törkeästä avustuspetoksesta. Tässä siis mun huomattavaa on, että tämä ei ole, tässä ei näyttäisi olevan rikosnimikkeinä näitä klassikoita konkurssirikoksissa, eli törkeä, tai vielä epärehellisyyttä, usein törkeä muotoinen, ja sitten kirjanpitorikos ja petos on myöskin, velallisen petos on myöskin varsin yleinen rikos, rikosnimike. Tässä on nyt sitten avustuspetosjuttu on, on tässä meneillään ja mulle ainakaan nyt sitten te voitte, voitte valistaa tota mua, jos, jos muistatte tai olette nähneet jossain, että olisi ollut esillä näitä velallisen epärehellisyysjuttuja, mutta sitten semmoinen kiinnostava yhteys, mikä, mikä mulle nousi esille tuossa, kun mä kattelin sitä Mahduran tekemää dokumenttia, niin siinähän haastateltiin sitten tota Kari Uotia, joka, joka oli tuota, tässä tämän velallisen edustajan, konkurssissa käytetään tämmöistä termiä kuin velallisen edustaja, tämän Jyrki Hallikaisen tuota, asiamies eli, eli juristi niin kuin tässä sanotaan tässä, tässä vanhassa jutussa, että et, et, hallikaista käsittelyssä edustaa julkisten juristina tunnettu oikeustieteen tohtori Kari Uoti. Uatihan on semmoinen istunut pitkän vankeustuomion tuota no, niin, tuohon, tuohon säästöpankkiin, tai se liittyy, liittyy ne, ne, kuviot silloin aikana joskus 90-luvulla, ja, ja tota, nykyisin sitten on, on tota menestyvä asiana ja, ja tämä uoti tai ainakin lakimies, tuossa sanotaan juristi ja oikeustieteen tohtori, muista suoraan, onko hän, asian myöskään, hän asianajaja, mutta tuota, joka tapauksessa toimii niin asianajamaisesti. Niin mua kiinnitti siinä Mahduran dokumentissa huomiota sen, että se, että mitä voi olla, että tämä Kari Uoti on tämä velallisen edustajan avustaja hyvin keskeisessä asemassa. Muistaakseni Uotia myös haastateltiin siinä Mahduran dokumentissa. Ja sitten meillä on sellainen tilanne, että meillä on siinä konkurssissa sellainen Sami Uoti on, on tota, tämän, tämän konkurssipesän hoitaja. Ja mulle oli sitten annettu vihjettä, että nämä kaksi Uotia ovat serkkuja keskenään. Ja katsotaan tuosta, lyhyesti sitten, minkä näköinen mies on tämä Sami Uoti. Eli, eli tuota noin, niin nyt sitten ilmeisestikin Kari Uotin, ää, tuota, tuota Serkku, näköinen herra, erikoistunut insolvenssioikeuteen, työskentelee tuolla HPP-asianajatoimistossa. Tässä on Sami. Mäkin, mäkin, on Samin kanssa tehnyt, tehnyt par, yhdess, yhdessä, tai kahdessa, parissa kolmessa keississä korkeintaan niin yhteistyötä. Hän on ollut merkittävässä asemassa. Hän on toiminut, sanotaan, vuodesta 2013 konkurssia neuvottelukunnan puheenjohtajana. Se on siis semmoinen instanssi, mikä itse asiassa vähän niin kuin ohjaa ja valvoo tuota toimistoa, eli valtion erityisvirastoa, tuota, joka on konkurssi, hallinnon valvontaa varten perustettu. Olisiko ollut joskus 96 paikkeilla se, niin tota, tämä Sami on tosi, tosi merkittävä mies. Ei, ei muuten enää toimittuna puheenjohtajana tällä, että se on vähän vanhentunut tieto, mutta tota, joo, mulla oli sellainen tieto, että Sami Uoti ja Kari Uoti ovat serkkuja, ja tota, mä ainakin niin kyseenalaistin tätä, että että onko tämä asia mukaista. Ja kysyin tekoälyltä, tuossa te näette mun kysymyksen, että voiko konkurssipesän pesähoitaja olla estelinen, jos hänen serkkunsa on toiminut konkurssin edellä konkurssissa myöhemmin velallisen edustajana toimiva henkilö Vähän vaikeasti, vaikeasti sen kysymyksen, mutta täällä sanotaan näin, että et lain mukaan pesähoitaja on esteellinen, jos hänen kat voidaan katsoa olevan sellaisessa asemassa, että hänen puolueettomuutensa voisi vaarantua. Ja läheinen sukulaissuhde on yleisimpiä estelisyysperusteita. Sitten on kuitenkin sanottava, että kysy tai tekoäly on tätä mieltä, että kysymyksessä mainittu serkkusuhde voi periaatteessa herättää epäilyksiä estelisyydestä, mutta Suomen oikeuskäytännössä ja lainsäädännössä serkkusuhde ei yleensä yksinään riitä estelisyyden perustaksi, koska se on kaukainen sukulaisuussuhde. Muistelen, että tuossa näissä käytetään verta benchmarkkina usein tota käräjäoikeuden, kär, anteeksi, käräjätuomarin estelisyyttä esteellisyy koskevaa tämmöistä Onko se nyt ratkaisu tai muu, siihen usein vedotaan ja siellä taitaa olla tosiaan niin, että serkku on tämmöinen, että katsotaan kaukaiseksi, kaukaiseksi sukulaissuhteeksi, että ei vaikuta. Minusta se kuitenkin on aika mielenkiintoista tässä. Sitten tekoäly lopettaa näin, että oleellista on kuitenkin myös arvioida, herättääkö pesänhoitajan asema objektiivisesti katsoen perusteltuja epäilyjä hänen riippumattomuudestaan. Jos konkurssipesän osapuolet kokevat, että pesänhoitaja ei ehkä pysty toimimaan täysin puolueettomasti, voivat he viedä asian tuomioistuimen arvioitavaksi. Tuomioistuin tekee tällöin tapauskohtaisen arvion esteellisyydestä. Joka no, sitten vielä, vielä tota noin, mitä Sami oli itse mieltä tuosta. Eli, eli, kun, kun häneltä itseltään kysyin siinä muodossa, että tein kantelun tuonne asianajaliiton valvontalautakunta, niin tässä on Samin valvontalautakunnalle antama, antama tota, vastaus. Eli hän sanoi tässä, että Kiistan kantelun ja sen hylkäämistä. En ole estellinen toimimaan Uros Oyn konkurssipesän pesähoitajana. Serkkuni OTT, eli oikeustieteellinen tohtori Kari Uoti, on toiminut velallisen edustaja Jyrki Hallikaisen avustajana vuoden 2022 syksyn saakka, minkä jälkeen Hallikaista ovat asun, avustaneet ö, muissa toimistoissa työskentelevät asianajat. En ole pesänhoitajana tullut Estelliseksi sen johdosta, että Serkkuuni on noin kaksi vuotta sitten päättyneessä toimeksiannossa edust avustanut velalliseen edustajaa konkurssiin liittyvissä asioissa. Katson, että se seikka, että konkurssiasia kokonaisuudessa serkkutasoisessa sukulaisuussuhteessa oleva henkilö avustaa jotakuta asianosaista tai asianosaisen edustajaa ei luo pesänhoitajalle esteellisyyttä. Eli Sami pystyy itse tämän ratkaisemaan näin. Mitä mieltä te olette? Onko tässä ongelma, että Sami Uotia karjuat nyt molemmat siinä uroksessa ja, ja käytännössä molemmat ovat, tuota, no niin, tuota, tuota, nimenomaan Samihan tässä nyt tarkastelee sitä konkurssipesän hoitajana, että onko Jyrki Hallikainen syyllistynyt velallisen rikoksiin, muihin mahdollisiin elinkeinotoiminnassa tehtyihin rikoksiin, joilla olisi vaikutusta velkojen maksusaantiin ja tarvittaessa tehdä sitten rikosilmoitus Hallikaisesta poliisille, niin onko tässä, näetkö, miten te näette, tässä on Kari Uotio ollut kuitenkin tämä Jyrki Hallikaisen asiana ja, ja, häntä haastateltiin siinä telkkariohjelmassa ja muuta. Kertokaa, miten näette tämän Samin mielipide, että tässä ei ole ongelma.